kuulemme koululaisten mielipiteitä pelaamisesta. Saamme tilannepäivityksen Ukrainasta, joka käy edelleen sotaa omista alueistaan Venäjää vastaan. Kuulemme myös vastauksen jännittävään kysymykseen. Onko avaruudessa muita olentoja? Videopeleistä voi oppia monia hyödyllisiä taitoja, mutta liikapelaaminen ei ole hyväksi. Mennään kuuntelemaan Jätkäsaaren koululaisia, jotka kertovat miksi. Moro! Tänään me puhutaan pelaamisesta. Ja ketäs täällä on tällä kertaa mun kanssa juttelemassa? Mun nimi on Aina ja mä oon 8 vuotta. Mun nimi on Maisa ja mä oon 7 vuotta. Mun nimi on Vilho ja mä oon 9 vuotias. Mun nimi on Topias ja mä oon 10 vuotias. Mikä on tämän hetken paras peli teidän mielestä? Fall Guys. No lautapeli, mikä on Monopoli. Lasten Monopoli. Mulla on Fortnite, NHL ja sitten FIFA. Minecraft ja Rocket League. Oppiiko teidän mielestä videopeleistä jotain tärkeitä taitoja? Tai oletteko te itse oppinut jotain? No, mä oon oppinut siitä eka pelistä lukemaan ja kirjoittamaan. Mä oon oppinut jostain, kun joskus on niinku lukee niinku englanniksi, niin siitä mä oon oppinut vähän ehkä englantia, mutta hyvin vähän olen oppinut, mutta oon mäkin jotain oppinut ehkä. Mä oon oppinut kaikenlaisia materiaaleja ja muita, mitä maailmassa on. Esimerkiksi mitä Minecraftissa sillä, että mitä esim. Maan alla, mistä sieltä voi löytää. Onko teidän mielestä hyvä, että lapset saa pelata videopelejä? Just hyvä juttu, että niin kuin on puhelimia ja sellaista, niin kyllä se on vähän joskus tärkeää pelata, ottaa vähän vapaa-aikaa. No mun mielestä, no jos ei sitä liikaa pelaa, niin joo, onhan se. Koska kyllä lapsi saa niinku pelata, jos se haluaa, mutta jos sitä on liikaa pelaa, niin ei se sitten sillä lailla kovin hyvä juttu ole. Miten sen huomaa, jos on pelannut liikaa tai ollut liikaa vaikka tietokoneella? No joskus, kun on joku pitkä automatka, mä pelaan kännykällä, niin mua alkaa vähän sattua päähän. No mua rupeaa oksettaan ja särkee päähän ja rupeaa janottaan ja rupeaa niin kuin vähän olemaan silleen, että haluaa pelata enemmän ja sitten sanoo vanhemmille, että en mä ole kauaa pelannut, voinko me pelata vielä lisää. Että sitä alkaa jankkaamaan. Kannattaa oikeasti puhua, että mä oon ehkä vähän liikaa ollut, että mua vähän sattuu päähän tai silleen. Niin pidät vaikka jotain, meet kaverin kanssa ulos, niin se vähän rauhoittaa sitä. No yleisesti se, että no kannattaa vähän jutella siitä aikuisen kanssa. Moi moi! Tilanne Ukrainassa on edelleen vakava. Viikko sitten Venäjä ilmoitti liittäneensä Ukrainan kaupunkeja laittomasti osaksi Venäjää. Panu kertoo meille, mistä tässä kaikessa on kyse. Venäjän Ukrainassa aloittama sota jatkuu edelleen. Sodan alussa Venäjä onnistui ottamaan haltuunsa alueita itäisestä ja eteläisestä Ukrainasta. Viime viikkoina Ukraina on onnistunut vastahyökkäyksissään ja saanut osan alueestaan takaisin hallintaansa. Ukrainalaiset ovat muiden maiden aseavustusten avulla tarjonneet Venäjälle paljon kovemman vastuksen, mitä he osasivat odottaa. Sota on vaatinut ja vaatii edelleen paljon ihmishenkiä molemmilta puolilta. Venäjän presidentti Vladimir Putin tarvitsee epätoivoisesti jonkinlaista voittoa aloittamastaan sodasta. Siksi hän järjesti laittomat kansanäänestykset, joissa päätettiin 4 Ukrainan maakunnan liittämisestä Venäjään. Donetsk, Luhansk, Zaporizhia ja Herson liitettiin Venäjään Putinin allekirjoittamalla sopimuksella pian niin sanottujen äänestysten jälkeen. Näissä äänestyksissä ei kuitenkaan ole kyse oikeista vaaleista. Ne olivat näytöksiä, joilla Venäjä yritti epätoivoisesti perustella toimiaan Ukrainassa. Muun muassa Euroopan unioni, sotilasliitto NATO ja Suomi ovat tuominneet alueiden liittämisen Venäjään laittomana. Suomen presidentti Sauli Niinistö kutsui Venäjän toimia silmänkääntötempuksi. Hänen mukaansa Venäjä voi nyt väittää puolustavansa näitä alueita. Ukrainan väitettäisiin hyökkäävän, vaikka se yrittäisi vain saada Venäjän laittomasti valtaamia alueita takaisin hallintaan. Uutisissa on kerrottu, kuinka aseistetut sotilaat ovat keränneet ääniä, ja ääniä on vaadittu antamaan suullisesti. Ukrainalaismedioiden mukaan tyhjiä ääniä on laskettu ääniksi liittymisen puolesta. Venäjä tai mikään muukaan maa ei voi yksipuolisesti päättää uusien alueiden liittämisestä itsensä. Ukraina on niskan päällä, niin kuin Suomessa sanotaan, eli
etenee menestyksellisesti ja toivokaamme, että se suunta jatkuu. Heikko sotamenestys näkyy Venäjällä myös siinä, että Putin määräsi osittaisen liikekannallepanon. Se tarkoittaa, että sadat tuhannet venäläismiehet joutuvat lähtemään armeijan palvelukseen. Tämän seurauksena monet ovat pyrkineet pois maasta. Se tiedetään varmaksi, että täällä maassa on elämää. Seuraavaksi saamme tietää, onko avaruudessakin kenties muita olentoja. Moi, mä oon Vincent, mä oon 3B:llä ja mä kysyn, että onko avaruudessa mui eläviä olentoja? Miettikää te siellä. Lyhyesti vastattuna ehdottomasti. Mikä oikeastaan muukaan asia, mitä me ollaan opittu maailmankaikkeudesta tai fysiikan laista, luonnon laista, niin ne ei oikein tapahdu vaan jossain, vaan ne tapahtuu kaikkialla. Olisi jotenkin tosi epätodennäköistä, että olisi syntynyt elämää maapallolla, mutta sitten ei missään muualla. Onko se elämä sitten kehittynyt älylliseksi sillä, että ne istuu jossain omassa tiedekulmassa ja keskustelee tästä aiheesta? Mä uskoisin, että sitäkin on tapahtunut, mutta kysymys tietenkin on, että kuinka usein niin käy. Koska jos me haluttaisiin ottaa yhteys johonkin toiseen sivilisaatioon, niin meidän pitäisi olla tarpeeksi lähellä, jotta se olisi mahdollista, jotta voitaisiin saada jotain kommunikaatioyhteyttä heihin. Luonnollisesti, kuten käsitelty aiemmin, tuskin matkustetaan sinne itse fyysisesti, mutta että me voitaisiin edes jotenkin kommunikoida tai edes nähdä, että siellä joskus on jotain radiosignaaleja päässyt avaruuteen tai jotain. Se, että onko se mahdollista, että me tullaan siis ikinä millään tavoin löytää älyllistä elämää tai edes jälkiä sellaisesta, niin en tiedä. Olisi se hirveän kiva, mutta todennäköisyys on ehkä pieni, mutta sitten tässä toisaalta mä haluan aina olla optimisti, niin mä sanon vaan, että toivotaan. Mutta se, että me löydettäisiin elämää jostain muuta kuin maapallolta jotain tosi alkeellista, niin sitä mä pidän ihan kohtalaisen todennäköisenä, että sitä voisi löytyä ihan vaikka mun elämänkin aikana. Vaikka sieltä Jupiterin kuista. Viikon klipissä näemme tällä kertaa tutun latausjohdon. Euroopan parlamentti hyväksyi tiistaina lakiehdotuksen, jonka mukaan yhden laturimallin tulisi jatkossa sopia kaikkiin laitteisiin. Lain mukaan uusista puhelimista, tableteista, kameroista ja kuulokkeista on 3 vuoden päästä löydettävä USB-C-mallinen liitäntä. Tällä halutaan vähentää turhaa elektroniikkajätettä maailmassa. Ja tässä oli kaikki tällä kertaa. Ensi viikkoon. Moi moi!